Hyvää varhaisiltaa kaikille. Tervetuloa osallistumaan ja seuraamaan tätä meidän tapahtumaa niin täällä paikan päällä kuin sitten suorana verkon välityksellä. Iltaan liittyvistä teknisistä asioista meille ensimmäisenä kertoo Leo-Matti Lehtonen. Olepa hyvä. Kiitos. Eli hyvää iltaa myös omasta puolesta. Tässä vaihan täältä näkymään vielä. Eli Leo-Matti Lehtonen oli tosiaan nimi, tulen yrityksestä nimeltä Prospektum, ja teillä on tosiaan tänään käytössä viestiseinä, mihinkä voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja puhujille. Viestiseinille voitte osallistua kahdella tapaa, eli tuolla ylärivillä näkyykin, eli siellä on web-osoite viestiseinä.fi kautta Hyvinkaa. Eli jos on älypuhelimia, niin suosittelen silloin käyttämään sitä, ja jos sitten tekstiviesti on vähän tutumpi kanava, niin voitte käyttää myös tekstaria, eli silloin numero on 12154. Ja siihen viestin alkuun, kun kirjoittaa Hyvinkaa ja välilyönti ja sitten viestin sisällön, niin sitten se tulee tonne meille perille asti. Ja tekstiviesti on normaali hintainen, mutta toi netti on tietysti ihan ilmanen. Ja nämä viestit jää kaikki talteen järjestäjille, eli jos nyt on sitten jotain viestejä, mitä ei tässä keritä käsitellä tässä illan aikana, niin järjestäjät voivat sitten niihin myöhemmin palata, eli ne jää talteen. Ja sitten pyydettiin myös välittämään terveiset, että myös kriittisiä kommentteja ja kysymyksiä saa laittaa, mutta toivottaisiin, että pidetään keskustelu asiallisena. Kiitos. Olen Sari-Leena Lund, kaupungin viestintäpäällikkö. Ja tänä iltana meillä on aiheena pelikirja, eli valmistella oleva kaupunkistrategia. Pohdimme yhdessä illan aikana sitä, millaisessa Hyvinkäässä me haluamme asua ja minkälaista tulevaisuuden kaupunkia me haluamme yhdessä rakentaa. Ja mitä meidän pitäisi yhdessä tehdä, että me saataisiin meidän Hyvinkäästä entistä toimivampi, tunnetumpi ja houkuttelevampi. Tämä ensimmäinen puoli tuntia käytetään erilaisiin alustuksiin aiheesta. Sen jälkeen sitten siirrymme pienryhmiin erilaisten pienempien ryhmien kanssa keskustelemaan erilaisista teemoista. Ja sitten viimeinen puoli tuntia käytetään siihen, että kootaan nämä illan ajatukset ja ideat yhteen. Meillä alkaa kello 19 kaupunginvaltuuston kokous, joka sekin lähetetään suorana verkossa. Illasta tulee varmasti mielenkiintoinen, sillä päätettävänä on esimerkiksi tämä meidän Sveitsin hanke ja kaupungin tuleva johtamisjärjestelmä. Mutta nyt pelikirjaan. Ensimmäisenä kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Irma Paalman, ole hyvä. Hyvää iltaa kaikille täällä paikalla oleville ja teille myös siellä, sanotaanko, kotikatsomossa. Mistä hyvä kuntajohtaminen on tehty? Se on tehty monesta asiasta, mutta ennen kaikkea varmaan luottamuksesta ja hyvistä virkamiehistä ja kuuntelevista luottamushenkilöistä. Kuntajohtaminen on kunnan perustehtävä. Ja sen haltuunottaminen ja vastuun kantaminen tarkoittaa, että kunnan asukkaiden hyvinvoinnista, paikallisesta elinvoimasta ja kestävästä kehityksestä on pidettävä huolta. Hyvin toimiva johtaminen on kunnan keskeinen menestystekijä. Kuntajohtaminenhan jakaantuu luottamushenkilöille ja ammattijohtajille, virkamiehille. Ja tämän toimivuuden kannalta kuntajohtamisen toimivuuden kannalta olennaista on, että johtamisvastuussa olevien roolit ovat selkeät ja että johtamisen rakenteet ja toimintatavat on määritelty ja niihin on sitten sitouduttu. Mistä tämä kuntajohtaminen rakentuu tarkemmin tänään ja tässä Sari-Leena kertoi kuntastrategiasta, kunnan johtamisjärjestelmästä ja kunnan johtamis- ja päätöksentekokulttuurista. Ja voin sanoa nyt useamman vuoden kokemuksella, että meillä on hyvä johtamiskulttuuri ja hyvä yhteistyökulttuuri täällä Hyvinkäällä.
pitemmittä puheitta toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän iltaan. Ja seuraavaksi kaupunginhallituksen puheenjohtaja Annika Kokko. Hän on toiminut Team Pelikirjan puheenjohtajana vuoden alusta ja Team Pelikirja on tämmöinen kehittämisryhmä, johon kuuluu 6 poliittista päättäjää ja meidän kaupunginjohtaja. Te olette kokoontuneet monta kertaa miettimään kaupungin suuntaa. Ole hyvä. Kiitoksia ja oikein hyvää alkuiltaa munkin puolesta. Kaikilla kaupungeilla on tälläkin hetkellä kaupunkistrategiat. Jos niitä lähdetään katsomaan, niin ne on hirvittävän monisivuisia. Jos niitä luetaan läpi, niin voisi todeta, että voisi laittaa ihan minkä kaupungin kaupunkistrategian kaupungin nimeksi ihan minkä tahansa. Kaikki haluavat olla elinvoimaisia, kaikki haluavat tarjota laadukkaita ja riittäviä palveluja. Kaikki nämä samat kliseet toistuu siellä. Yhteistä niillä on myöskin se, että aika harvoin kukaan kaivaa sitä strategiaa omaan käteensä. Eli ne on niitä papereita, jotka tehdään, ja hyvin usein ne sitten sen jälkeen jäävät sitten arkistoon, ja kukaan ei oikeastaan sitä enää käsittele. Tämä on ollut yksi sellainen lähtökohta. Me haluttiin Hyvinkäällä, että näin ei enää jatkossa kävisi, vaan että me tehtäisiin tämmöinen lyhyt, selkeä, ytimekäs pelikirja, joka toimisi käsikirjana kaupungin toiminnassa niin virkamiehille, luottamushenkilöille, mutta myöskin niin, että täällä asuvat voisivat allekirjoittaa, että tämä on meidän kaikkien yhteinen suunta, tätä me halutaan. Ja tämän iltainen tämä tapahtuma on yksi niistä, että me halutaan kuulla, kun me jatketaan tätä työskentelyä, mitä te haluatte, että siellä vielä otettaisiin esille. Tämä on hyvä ajankohta myöskin sen takia, että uusi kuntalaki on astunut voimaan vuonna 2015, ja siellä edellytetään tällaisen strategian laatimista, johon siihen sisältyy tämä johtamisjärjestelmä, mutta sinne sisältyy sinne strategiaan paljon muutakin. Ja sinne sisältyy meidän kärkihankkeita, arvoja ja toimintakulttuuria. Ja me haluttaisiin niin, että se olisi mahdollisimman lyhyt ja selkeä, niin että jokainen kun ottaa sen käteensä, niin tietää pohtiessa, että okei, että kun mä mietin tätä asiaa, niin toteutetaanko me sitä näiden arvojen ja näiden periaatteiden pohjalta. Ja toivottavasti niin, että se eläisi myös ajassa. Nimittäin 2017 vaalien jälkeinen elämä on se aika, kun nämä otetaan käyttöön, ja se on myöskin se aika, kun aletaan rakentaa uutta kaupunkia. Kaikki on varmaan kuulleet, että me aletaan valmistautua siihen, että sote siirtyy muualle, maakuntauudistus toteutuu, ja tämän jälkeen uuden kaupungin tehtävät on ihan uudenlaisia. Ne on todennäköisesti ja toivottavasti sellaisia, että ne tulee lähemmäs ihmistä, ja me voidaan tehdä yhteistyössä asukkaiden kanssa enemmän sellaisia ratkaisuja, jotka hyödyttää täällä eläviä ja asuvia. Ja tämän työn tiimoilla nyt ollaan, ja toivottavasti te annatte meille paljon hyviä uusia ideoita ja ajatuksia, joita voidaan jatkotyöstää. Kiitoksia. Tiia Viljanen on meidän suunnittelija, joka on vastannut tästä pelikirjan käytännön valmistelutyöstä ja koordinoinnista. Tiia kertoo nyt meille, että missä pelikirjassa mennään tällä hetkellä. Ole hyvä, Tiia. Kiitos, Sari-Leena. Joo, olen Tiia Viljanen ja toimin tosiaan tämän strategiatyön koordinaattorina tässä kaupungilla. Meillä on ollut mielenkiintoinen työrupeama tässä vuoden alusta alkaen. Yritän nyt tiiviissä paketissa kuvata teille, että missä mennään tällä hetkellä tämän pelikirjan valmistelun kanssa. Eli ihan alkuun nyt vielä muistutus, että kun muualla siis puhutaan kaupunkistrategiasta, niin me ollaan Hyvinkäällä päätetty puhua pelikirjasta. Ja tämä pelikirja on niin kuin sellainen sana, josta tämä herättää monenlaisia tunteita, ja me ollaan tätä paljon pohdittu, että onko tämä sellainen sana, mikä istuu tänne hyvinkääläisten suuhun hyvin, ja näin on tämän vuoden aikana tuumattu, että hyvin istuu. Että Hyvinkäällä on vahva liikunta ja vapaa-ajanviettomahdollisuus, se on meidän yksi vahvuuksista, ja tämä kuvastaa osaltaan myös sitä. Ja pelaamisen terminologia istuu meidän mielestä hyvin Hyvinkäälle myös sikäli, että me halutaan viestittää että yhdessä pelaamisen tärkeyttä. Mutta noin yleisesti ottaen pelikirjan avulla Hyvinkää haluaa kertoa, että mitä asioita kaupunkitoiminnallaan tulee tavoittelemaan tulevina vuosina. Minkälaisia valintoja on tehty, mitä asioita halutaan painottaa. Ja sitten ei varmasti vähiten myös se, että mitä konkreettista aiotaan tehdä, jotta nämä yhteiset päämäärät saavutetaan.
Mä ajattelin muutamalla sanalla kertoa nyt kuitenkin, että mitkä oli ne lähtökohdat silloin, kun me lähdettiin tätä pelikirjaa valmistelemaan. Eli mitä meidän on tässä työssä täytynyt ottaa huomioon, mitä kaikenlaista tässä on pitänyt pitää mielessä. Ja yksi on oikeastaan tuossa, niin kuin kaupunginhallituksen puheenjohtaja viittasi, niin tämä uusi kuntalaki, yksi sellainen seikka, mitä me ei ole missään nimessä voitu tässä työssä unohtaa. Eli kuntalaki säätelee jo ensinnäkin sen, että jokaisessa kunnassa on nyt oltava kuntastrategia ja valtuusto päättää sen hyväksymisestä ja sisällöstä. Eli tämä on ollut meidän se yksi ohjenuora tässä. Toisaalta meidän tämä nykyinen kuntastrategia niin on alkanut tulla jo tiensä päähän, oikeastaan osittain tullutkin. Eli meidän on aika sikälikin päivittää tätä meidän strategiaa eli pelikirjaa Hyvinkäällä. Meillä on toimintaympäristön muutoksia paljon. Kaikki varmasti on kuullut siitä, että kuntien rooli on monella tapaa muuttumassa. Sote-ratkaisut, että jos sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut siirtyy kuntien vastuulta pois, niin se on iso muutos. On paljon myös sellaisia niin kuin rakenteellisia muutoksia, että kunnilta odotetaan ensinnäkin esimerkiksi erilaista suhtautumista siihen kanssakäymiseen, mitä kuntalaisten kanssa on. Eli kyllä tämän ajan kuntalaiset toivoo varmasti just sen tapasta, mitä mekin ollaan tänään täällä teille tarjoamassa ensimmäistä kertaa, että tämmöistä vuorovaikutteisuutta ja uudenlaista viestintää. Digitalisaatio, eli toimintatapojen uudistaminen teknologiaa hyödyntämällä, se on yksi iso asia ollut tässä, mitä on pidetty mielessä. Sitten meillä on Hyvinkäällä yksi sellainen oikeastaan vähän huolenaihekin, että meidän väestörakenne on sillä tavalla nyt tässä lähivuosina muuttumassa, että meidän tämmöisten nuorempien ikäluokkien osuus on vähenemässä ja meidän täytyy aidosti oikeasti siihen jollain tavalla pystyä reagoimaan. Eli meidän haasteena on saada lapsia, kasvavia lapsia ja nuoria tähän kaupunkiin myös tulevina vuosina. Se on ihan olennainen asia. Ja toisaalta sitten, niin meillä on aikamoinen haaste myös siinä, on tässä työn heti alkumetreillä todettiin, saatiin vähän muistakin kaupungeista palautetta, että me ollaan pikkusen niin kuin näkymättömiä Hyvinkäällä. Tai Hyvinkää on vähän näkymätön, sanotaan näin, Suomen kartalla. Ja tämä oli yksi sellainen haaste, mistä yritettiin ottaa koppia, että millä tavalla me saataisiin tätä meidän tietynlaista niin kuin vetovoimaa niin vahvistettua ja meidän tunnettuutta lisättyä. Sitten me tehtiin aika lailla tuossa kevään kynnyksellä kyselyitä. Me saatiin noin 1000 kuntalaiselta kaiken kaikkiaan vastauksia näihin meidän eri kyselyihin. Niitä suunnattiin nuorille, senioreille, ihan kaiken ikäisille kaupunkilaisille, äskettäin Hyvinkäälle muuttaneille ja näin poispäin. Ja sieltä kyllä saatiin tosi arvokasta työtä tämän valmistelun tueksi. Ja voisi sanoa näin, että se kyselyiden anti on kyllä tässä meillä niin kuin tämän vuoden aikana niin kulkenut koko ajan mukana. Et niihin on peilattu sitten, kun on näitä ratkaisujakin tehty. Unohdin tuossa mainita, että yritykset oli myös sitten yksi näihin kyselyihin vastanneista ryhmistä, ja se oli myös meille kyllä tärkeää tietoa, mitä sieltä saatiin. Meidän yksi lähtökohta tälle työlle on ollut se, että meillä olisi jatkossa vain yksi strategia, yksi pelikirja. Nyt tällä hetkellä on vähän se haaste, että kunnassa on paitsi pöytälaatikossa niitä kuntastrategioita, niin se saattaa olla niitä useamman sorttisia, että on kaikilla toimialueilla vielä omat strategiansa, ja nyt yritetään sitä viidakkoa vähän selkiyttää Hyvinkäällä, tai oikeastaan hyvin paljonkin selkiytetään tämän kautta. Ja tuossa aiemmissa puheenvuoroissa tuli esiin, että Hyvinkäällä on haluttu myös uudistaa tapaa, jolla strategiasta puhutaan. Eli on tosiaan rohkeasti lähdetty nyt puhumaan pelikirjasta. Otettu vähän riskiäkin siinä ja haluttu uudella tavalla viestiä tästä. Ja ehkä nyt viimeisenä tuossa lähtökohdista vielä, niin hirveän tärkeä huomata, että vaikka me miten hyvä paperi nyt saataisiin laadittua, niin se ei toki vielä riitä, vaan kaikkein tärkeintä on tietysti se, että tämä pelikirja tulisi todeksi ja eläväksi sillä tavalla, että kun yksittäiset työntekijät, sitten asiakkaita, kuntalaisia, yrityksiä tuolla kohtaa, niin pelikirjan henki näkyy vahvasti siinä työssä. Tässä pieni katsaus nyt kuitenkin siihen, että miltä tämä meidän Hyvinkää näyttää niin kuin Etelä-Suomen pelikentällä. Tämä kuva on lainattu nyt aluetutkija Timo Aron aineistosta. Timo Aro oli yksi meidän strategiaseminaarin puhujista tuossa keväällä. Ja hän esitti tällaisen kuvan, jossa näkyy aika hyvin, että miten Hyvinkää asemoituu. Oikeastaan tuo meidän toimesta tuo Hyvinkään laatikko noin isona tuohon piirretty, mutta näkyy hyvin, että miten Hyvinkää asemoituu tähän nyt näiden kasvukeskusten
yhteytyy. Eli siellä on Tampere, Turku, Helsinki ja näiden kaupunkien niin kuin ajoetäisyydellä asuu siis yli 3 miljoonaa ihmistä. Eli kyllä me aika niin kuin hyvien yhteyksien päässä näistä kasvukeskuksista ollaan. Ja Hyvinkään tilanne on tällä hetkellä siis se, että meillä on 47 000 asukasta, kohta 50 000, jos tätä menoa jatketaan. Me ollaan kasvava kaupunki, meillä on erittäin hyvät liikenneyhteydet. Ja tuossa tänään keskusteltiin valmisteluryhmän jäsenten kanssa vielä tästä, että meillä on tällä hetkellä lähes 20 000 työpaikkaa kuitenkin Hyvinkäällä. Et me ollaan niin kuin siinäkin mielessä hyvin merkittävä kyllä niin kuin alueellinen toimija, jos näin voi sanoa kaupunkina. Me tarjotaan työpaikka 8 000 muualta tänne Hyvinkäälle tulevalle. Ja Hyvinkään oma työpaikka-omavaraisuusaste on yli 94% tällä hetkellä. Ja kyllä se tässä yhteydessä, tämä niin vahvasti, tämä tiivis koko, tämmöinen kompakti koko ja tiivis kaupunkirakenne tulee näissä niin kuin kyselyidenkin kautta meidän vahvuutena, että se täytyy tässä muistaa mainita, että meillä on todellakin niin kuin 3 kilometrin säteellä niin asuu yli 80% kaupunkilaisista tällä hetkellä. Et meidän niin kuin vahvuus on ehdottomasti tämä, että me ollaan tämmöinen rakenteelta hyvin, hyvin kompakti kaupunki. Ja jos nyt mennään vielä tällä kalvolla hetkeksi tuohon vetovoimapuoleen, niin Hyvinkäälle muuttaneista niin puolet tällä hetkellä muuttaa Hyvinkäälle Helsingin seudulta. Taisi olla niin, että noin 25% tulee ihan pääkaupunkiseudulta ja sitten muulta Helsingin alueelta niin, tai Helsingin seudulta niin puolet. Ja sitten se loppuosuus jakautuukin aika lailla tasaisesti sitten muun Suomen osalta. Ja kun me kysyttiin tuossa keväällä äskettäin muuttaneelta, että miksi valitsitte Hyvinkään, miksi tulitte Hyvinkäälle, niin vastaukset oli sen sorttisia, että oma työpaikka tai puolison työpaikka oli se syy, miksi tuli Hyvinkäälle. Hyvät liikenneyhteydet, eli myös he tunnistivat sen, että se on hyvin tärkeä asia. Kohtuuhintaiset asunnot, se on yksi tekijä. Sitten sosiaaliset kontaktit, tämä oli ihan jännä, että moni, jolla oli tuttuja tai sukulaisia täällä, niin se oli, niin kuin, saattoi olla sellainen tekijä, että olivat kuulleet hyvää Hyvinkäästä ja halusivat muuttaa tänne. Sitten meidän viihtyisä ympäristö ja monipuoliset liikuntamahdollisuudet, niin kyllä se vaan niin kuin oli näiden äskettäin muuttaneidenkin mielestä semmoisia seikkoja. Tässä nyt yhdelle kalvolle koottuna sitten se, että mitä tulevaisuuden Hyvinkäältä odotetaan, että mitä meidän kuntalaiset, yritykset, nuoret, vanhat, eri ikäiset ihmiset niin kuin vastaa, että mitä he odottaa tulevaisuuden Hyvinkäältä. Me kysyttiin näissä kyselyissä myös sitä, että missä meillä on eniten parannettavaa, mitkä on meidän ehkä niin kuin suurimpia vahvuuksia ja tämän tyyppistä. Ja ne on otettu nyt tässä koosteessa huomioon, että ne menee aika lailla yksi yhteen kyllä sitten tämän kanssa, että mitä sitten ihmiset odottaa tulevaisuudelta. Eli niin kuin näette, niin ihan ykkösenä tuolla on tämä meidän luonnonläheisyys. Eli se on kyllä niin kuin hyvinkääläisille vastaajille hyvin tärkeä asia jatkossakin, että me ei unohdeta tätä, että me ollaan hyvin tämmöinen luonnonläheinen kaupunki. Lasten ja nuorten hyvinvointi, perheiden hyvinvointi oli tärkeä asia. Sieltä tuli esiin erityisesti sen tyyppistä, että toivotaan sellaista matalan kynnyksen niin kuin apua, sitä, että perheet saa niin kuin hyvin matalalla kynnyksellä ja helposti apua. Ja mainittakoon nyt vaikka, että nuoret esimerkiksi toi esiin, että toivoisivat uusia kokoontumispaikkoja ja tämän tyyppistä. Että se oli kiva, että siellä kyllä näkyi se ikärakenne, että minkälaisia toiveita oli. Terveydenhuollon palvelut toivotaan sujuvuutta ja tässä kohtaa on varmaan syytä huomata, että vaikka sote-ratkaisu, tai jos sote meistä irtaantuu, niin kyllähän tämä terveydenhuolto vaikuttaa meihin myös jatkossa. Että on totta kai tärkeää, että myös tulevaisuudessa kuntalaiset on tyytyväisiä terveydenhuollon palveluihin, vaikka me ei niitä itse täällä enää tarjottaisikaan. Ja ihan nyt kaikkia kohtia en ehkä tässä lähde käymään läpi, mutta mainittakoon vielä nyt tuo neloskohta. Eli yksi semmoinen hyvin mielenkiintoinen seikka oli kyllä tässä kyselyaineistossa se, että hyvinkäläiset toivoo tapahtumarikkautta ja vireyttä meidän kaupunkikulttuuriin. Että se on semmoinen yksi tulevaisuudelta toivottava asia. Että toivotaan, että semmoinen kaupunkikulttuuri, mikä täällä on hyvällä alullaan ja nyt hyvässä kehittämisnosteessa, niin se vaan vahvistuisi. Ja tuolla viimeisellä rivillä on, että aika moni vastaaja toi esiin, että Hyvinkään parempi kuin arvaatkaan. Että se on aika kiva niin kuin lähestymistapa myös tähän. No sitten kuva, joka valitettavasti näkyy nyt huonosti. Havahduttiin siihen just äsken tässä, että meidän tietotekniset laitteet oli hieman epäkunnossa, kuinka muuten aina täytyy ainakin yksi semmoinen kohtaus olla
tällaisessa suorassa lähetyksessä, ja tämä kuva nyt vähän meille temppuilee. Mutta siellä on nyt teidän pöytiin myös jaettu tämä kuva, niin toivottavasti näette sieltä paremmin, ja nettilähetyksessä tämä kuva taitaakin näkyä ihan asiallisesti. Eli tässä on nyt tämä meidän tämänhetkinen pelikartta tai strategiakartta luonnos. Ja tämä on oikeastaan nyt vois sanoa, niin ehkä tämä on nyt kuitenkin se tämän illan pihvi sillä tavalla, että tässä näkyy nyt se, että tämän pelikirjatyön myötä niin ollaan ehdottamassa sitä, että me keskittyttäisiin tulevina vuosina nyt tämmöisen kolmen kärkihankkeen eteenpäin viemiseen. Eli siellä on houkutteleva Hyvinkää, siellä on yhteispelillä yritysten kanssa minä, me ja Hyvinkää. Ja tämä houkutteleva Hyvinkää liittyy nyt just siihen, mihin tuossa aikaisemmin vähän viittasin, että me tarvitaan näitä tämmöisiä vetovoimatekijöitä. Meillä on tärkeää, että me saadaan uusia asukkaita, ja tämä houkutteleva Hyvinkää kärki on se, minkä kautta me uskotaan, että me tässä työssä tullaan onnistumaan. Ja nyt tämä on yksi myös sitten näitä meidän esittelypisteiden aiheita, eli nyt tämän mun puheenvuoron jälkeen niin tarkoitus olisi, että teillä olisi mahdollisuus tutustua tuolla 4 eri pisteeseen, ja tämä houkutteleva Hyvinkää on nyt yksi näistä esittelypisteiden aiheista. Eli pääsette sinne kertomaan ideoitanne tähän liittyen ja kysymään meidän työntekijöiltä ja poliittisilta päättäjiltä, että mitäs tässä nyt on oikein ajateltu. Ja tietysti voitte jo tuosta huomaatte sen, että houkutteleva Hyvinkää on tietysti niin ylätason käsite, että se pitää viedä paljon tarkemmalle ja konkreettisemmalle tasolle, että me saadaan siihen semmoisia tavoitteita, että me pystytään jotenkin seuraamaan, että ollaanko me menossa oikeasti oikeaan suuntaan. Ja sen takia tämänkin alle on tulossa sitten tämmöisiä kärkihankkeita, että meillä on vähän valmisteltuja ideoita, mitä ne voisi olla. Siellä on vilahtanut semmoisia esimerkkejä kuin esimerkiksi tuo Hangonsillan alue ja tällaisia ajatuksia. Mutta että kertokaa te nyt tänään ajatuksia ja jutelkaa, kuulette tuolla pisteellä tarkemmin niistä meidän ehdotuksista. No sitten toinen kärkihanke on yhteispelillä yritysten kanssa. Eli jos ajatellaan, että meille on tärkeää se, että miten vetovoimainen kaupunki me ollaan, miten hyvin me saadaan tänne uusia asukkaita. Meillä on tietysti tärkeää se, että me saadaan nykyiset asukkaat täällä pidettyä, eli meillä on niin sanottua pitovoimaa täällä. Mutta siinä välissä niin meillä täytyy olla elinvoimaa, että me saadaan niin nämä molemmat suunnat tavoitettua. Ja kyllä tämä yritysten kanssa tehtävä yhteistyö, jos mikä on niin tätä elinvoimaosuutta. Eli hyvin tärkeä asia meille. Ja nyt tämän kuntien muuttuvan roolin myötä niin tulee olemaan entistä tärkeämpi varmasti. Eli tähän teillä on myös mahdollisuus tänään antaa mielipiteitä. No sitten minä, me ja Hyvinkää. Tämä on tämä meidän yhteisöllinen puoli. Kyselyistä tuli vahvasti sitä viestiä, että meidän pitäisi niin kuin olla ylpeämpiä Hyvinkäästä. Meidän pitäisi jotenkin niin kuin nähdä ne vahvuudet ja viestiä niistä niin kuin myönteisessä hengessä eteenpäin, että miten hyvänä me tämä kaupunki koetaan. Ja tähän liittyen niin pääsette myös tänään keskustelemaan. 4. piste tänään on sitten meillä johtaminen ja päätöksenteko. Siihen me halutaan tehdä ideoita erityisesti siihen, että miten voitaisiin tulevaisuudet entistä paremmin kuulla sitten asukkaita ja yrityksiä silloin, kun päätöksiä valmistellaan ja tehdään. Mutta jos hetkeksi palataan vielä tähän karttaan, niin meillä on siis noin 3 kärkeä, strategian kärkeä, pelikirjan kärkeä, ja totta kai meillä on sitten ne lakisääteisesti hoidettavat tehtävät, perustehtävät. Et vaikka me mitä valittaisiin tuonne kärjiksi meidän painopistealueiksi, niin meillä on ne lakisääteiset tehtävät, joista meidän täytyy jatkossakin selviytyä ihan niin kuin nyttenkin. Ja niitähän kunnille riittää niitä lakisääteisiä tehtäviä. Ja rakenneuudistusten hallinta on yksi sellainen hyvin tärkeä seikka nyt tässä muutoksessa, että eli kun tulee sote-muutosta ja muuta, niin miten me hallitaan se ja saadaan vietyä se niin läpi, että asiakkaat ja kuntalaiset sit mahdollisimman vähän ainakaan kärsisi siitä muutosvaiheesta. Sitten meillä on vielä tuolla 6 tuommoista tukipilaria. Siellä on turvallisuus, kestävä kehitys, sähköiset palvelut, talous, henkilöstö, demokratia ja osallisuus. Tämä on nyt sitä puolta, mitä me ennen kaikkea täällä meidän organisaation sisällä tullaan miettimään ja mietitään kovastikin, että miten nämä kaikki saadaan tähän meidän työhön mukaan. Ja pohjalla nyt siellä kivijalkana ikään kuin on tämä meidän Hyvinkään pelitapa, joka nyt ilmentää sitten Hyvinkään arvoja, Hyvinkään tapaa toimia. Ja siellä ihan ensimmäisenä kokeilemme ja uudistumme. Eli että se on meidän pelitavoista niin kuin yksi ihan keskeinen, että halutaan sitä henkeä, että olisi rohkeutta kokeilla ja uudistua.
Ja täytyy sanoa, että tälle valmistelutyölle, niin kyllä me ollaan luottamushenkilöiltä vahvasti tässä sitä henkeä ainakin saatu. Ainakin itse olen kokenut, että on sellaista tsemppiä ollut, että nyt on täytyykin olla rohkeutta kokeilla uutta. Ja se on tietysti tosi hyvä näin. Ja toisena kohtana, että toimimme 100% asiakkaan parhaaksi. Eli toimimme tehokkaasti, toimimme asiakaslähtöisesti. Se on aivan niin kuin keskeinen viesti tässä pelitavassa. Ja kolmantena vielä se, että pelaamme yhdessä ja reilua peliä. Eli Hyvinkään pelitapa rakentuu tuosta kivijalasta. Eli tänään on nämä 4 pistettä. Tarkoitus nyt on, että jatketaan tästä näiden esittelypisteiden pariin. Jokaisella esittelypisteellä on mukana tässä meidän valmistelutyöstä 1 tai 2 henkilöä meidän johtoryhmästä, 1-2 henkilöä ja sitten tästä meidän kehittämisryhmätiin pelikirjasta, jossa on siis meidän poliittinen ohjaus mukana, niin henkilöitä. Ja nytten kovasti tältä omasta puolesta ainakin niin haastaisin teitä, että esitätte kysymyksiä ja kritiikkikin on oikein tervetullutta. Ja ideoita, jos mitä, niin toivotaan tietysti nyt myös tähän työhön mukaan. Toivottavasti teillä on aikaa tässä nyt vielä 1,5 tuntia olla mukana näissä antamassa ideoita. Ja meillä on tarkoitus edetä nyt tässä sillä tavoin, että sitten tämän 1,5 tuntisen jälkeen tuossa 6 maissa, niin käydään lyhyesti läpi jokaisen pisteen ne tulokset, mitä niissä on nyt keskustelun myötä syntynyt. Ja ennen kuin lopetan, niin käyn vielä nopeasti läpi teille tämän meidän kehittämisryhmän kokoonpanon ja tämän meidän valmisteluryhmän kokoonpanon, jotta tiedätte, kenen puoleen voitte kääntyä, jos nyt tässä herää kysyttämää. Eli meidän kehittämisryhmä, poliittinen ohjausryhmä, muodostuu kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston puheenjohtajistosta. Eli ykkösketju on täällä tätä työtä ollut ohjaamassa. Ja sitten meillä on meidän kaupunginjohtaja, virkamies jäsenenä siinä ja työryhmän sihteerinä toimii minä ja meidän kansliapäällikkö Riitta Simonen. Ja lisätietoja antaa myös tämä meidän valmisteluryhmä, joka on nyt sitten eri toimialojen työntekijöistä koostuva ryhmä. On haluttu tähän nyt vähän tämmöinen uudenlainen rakenne tähän valmistelutyöhön ja me ollaan nyt sitten tämä ryhmärämä niin sanotusti oltu tässä ja viety tätä työtä omalta osaltamme eteenpäin. Ja jos teillä herää kysyttävää, voitte lähettää kysymyksiä, kommentteja, palautetta osoitteeseen pelikirja@hyvinkaa.fi. Se on yksi kanava. Tämä osoite tulee olemaan voimassa nyt ainakin tämän kuluvan vuoden loppuun asti. Eli meillä on tarkoituksena, että pelikirja etenisi nyt tässä marraskuussa kaupunginhallituksen käsittelyyn ja sitten joulukuussa 12. päivä niin valtuusta hyväksyttäväksi. Eli tässä vaiheessa pelikirja-aineisto on siis luonnosaineisto, ei ole vielä valtuusto hyväksyntää tälle. Tällaisin miettein tässä kohtaa. Kiitos mun puolesta ja nyt toivottavasti lähdette rohkein mielin näille meidän esittelypisteille mukaan, jotka löytyy muuten tuolta nyt salin päädystä. Kiitos Tiia. Ihan lyhyt kertaus, eli teistä katsottuna on vasemmalla tämmöinen ryhmä, jossa pohditaan tätä yritysyhteistyötä. Kysymys kuuluu, miten voimme tehdä yhteistyötä yritysten kanssa. Eli vasemmalla teistä yritysaihe. Sitten tuolla takana Hyvinkää teltan alla mietitään houkuttelevaa Hyvinkää. Mitä meidän kannattaa tehdä, että saamme Hyvinkäälle lisää matkailijoita, uusia asukkaita ja yrityksiä. Ja suoraan tuossa teidän takana mietitään sitä, miten voisimme lisätä hyvinkääläisten yhdessä tekemistä ja hyvää Hyvinkää henkeä. Eli minä, me ja Hyvinkää suoraan takana. Ja teistä katsottuna oikealla puhutaan johtamisesta ja päätöksenteosta. Miten varmistamme, että kuntalaisen ääni tulee kuuluviin päätöksiä valmisteltaessa ja tehtäessä? Näissä ryhmissä tosiaan 1,5 tuntia kokoonnutaan kello 18 ja toki voitte siirtyä sitten ryhmästä toiseen, jos moni näistä aiheista kiinnostaa. Olkaa hyvä. No niin, muistuttelisin vielä, että voitte laittaa tässä sessioiden aikana myös kysymyksiä ja kommentteja tuonne viestiseinälle. Eli ne jää ylös ja niitä sitten poimitaan myös tässä paikalla olijoille. Tiia Viljanen. Keväällä myös nuoret saivat kertoa mielipiteitään Hyvinkäästä. Olivatko nuoret innokkaita vastaamaan tähän meidän kaupungin kyselyyn? No olivat kyllä ja täytyy ihan tuossa luntata äsken, että nuorille Hyvinkäällä on tärkeintä perhe ja koti.
että kaverit ja harrastukset, niin ne oli niitä asioita, mitkä nuoret nosti vastauksissaan esille. Minkälaisia palveluja nuoret toivovat? Jaa, mitäs palveluja? Nuoret oli yleisesti ottaen hyvin niin kuin tyytyväisiä esimerkiksi meidän niin kaupallisiin palveluihin ja siihen, että minkälaisia harrastusmahdollisuuksia Hyvinkäällä on. Että sehän oli niin kuin nuorille hirveän tärkeää. Et liikuntaharrastukset oli niin kuin eniten mainittu tai useiten mainittu asia. Tuntuko siltä, että tuo kauppakeskus Villa on tuonut myös nuorten elämään kivoja soppailumahdollisuuksia kokoontumispaikkana? Onko se hyvä? On, kyllä joo. Ja toisaalta nuoret sitten toi kyllä myös sitä viestiä, että he toivois vähän muitakin kokoontumispaikkoja kuin se Villa. Että olisi niin kuin sellaisia uudenlaisia kokoontumispaikkoja. Kyllä, ja kaupungillahan onkin Villassa ihan oma nuorten kokoontumispistespotti. Ja se on ainakin ollut tosi tykätty paikka, mutta otetaan onkeen ja mietitään uusia kivoja paikkoja nuorille. Niin on, ja musta se niin kuin pääviesti oli se, että nuoret on hyvin tyytyväisiä elämään Hyvinkäällä. Että iso osa nuorista antoi kiitettävä arvosana. Ihan niin kuin yli puolet vastaajista oli sitä mieltä, että on tosi kiva paikka asua. Musta se oli ihana lukea. Se on tosi kiva kuulla. Kiitos Tiia. No niin, Jouni Matson, sä olet tekniikka- ja ympäristön toimialajohtaja. Tuonne viestiseinään on tullut pikkusen sun alaa koskevia kysymyksiä. Hangon ratapihan asuinalue, eli Hangon silta. Miten on huomioitu automäärä? Miten mahtuu autot tuohon meidän keskustaan? No kyllä lähtökohtaisesti autot tuonne ratapihalle pitäisi mahtumaan, nimenomaan ne asukkaiden autot. Siellä on tosin sitä autopaikkanormia pikkusen lievennetty. Tässä on lähtetty semmoisesta ajatuksesta, että kun ollaan muutaman sadan metrin päässä rautatieasemasta, niin välttämättä autoja ei ole niin paljon kuin tuolla kauempana keskustasta. Että hyvin mahdutaan sitten kaikki, niin pyöräilijät, jalankulkijat kuin autoilijatkin samaan kaupunkiin. Kyllä vaan. Hieno juttu. Tässä on mielenkiintoinen kysymys, milloin saadaan pyörätie Hyvinkäältä Kytäjälle. Meillähän on Kytäjä-Usmissa aivan erinomainen etelän erämaa, hieno retkeilymaasto. Ja ennenkin on kuullut tämmöisen toivomuksen, että sinne saataisiin kevyen liikenteen väylä. Mitä sanot, Jouni, toteutuuko? Pyörätietä on lähdetty suunnittelemaan ELY-keskuksen kanssa. Siellähän on tiedossa, että siellä on tällaisia maaines- ja kallion ottoa kohtuullisen paljon. Ja tämä on nimenomaan tuonut raskasta liikennettä Kytäjäntielle. Ja nyt on myöskin sieltä maanottajien puolelta tullut pikkusen vihreitä valoa, että ne voisi olla mukana talkoissa. ELY-keskuksen kanssa on käynnistetty tämä suunnittelutyö ja toivon mukaan saadaan sen ensi vuoden aikana myöskin käyntiin sitten. Jos saadaan suunnittelu ensi vuoden aikana käyntiin, niin mikä on sun realistinen arvio siitä, milloin päästään pyöräillen vieläkin tavallista turvallisemmin Kytäjälle? Tämä on erittäin haastava kysymys. Tuohon ei uskalla sanoa mitään muuta kuin, että jossain kohtaa tulevaisuudessa. Selvä. Hienoa. Kiitos, Jouni. Kiitos. Hei. Mä sain tässä haastateltavaksi Tauno Selkämaan. Tauno oli innostunut tästä meidän tilaisuudesta huomana, että tämmöinen järjestetään. Ja Tauno, mä kuulin, että te olitte tuossa pohtinut näitä ystävyysseura-asioita ja kansainvälisyyttä vähän tätä tilaisuutta ennen. Ja oli jotain mielessä, mitä haluaisitte jakaa meidän kanssa? Kyllä, minä ajattelin pelikirjaan, että kansainvälisyys siihen ja Hyvinkäällä toimii useita ystävyysseuroja, että heitä pitäisi myöskin huomioida ja heidän toimintansa on tällä hetkellä näkymätöntä johtuen osaksi siitä, että kulttuurivaralautakunta on lopettanut toiminta-avustuksen heiltä. Minkälaista toimintaa siellä on ollut sitten niin kuin tässä lähivuosina? No meillä on ollut näyttelyitä järjestetty. Meillä on Huomi-Unkarin seuran edustaja. Meillä on näyttelyitä ollut. Joskus on ollut konsertteja, esitelmävierailuja ja tällaisia. Miten kansainvälisenä te näette Hyvinkää tänä päivänä? No kyllä Hyvinkää on kansainvälinen. Täällä on myöskin hyvin paljon ulkomaalaisia asuu täällä Suomessa ja myöskin vierailevat hyvin paljon. Kyllä. No meidän täytyy miettiä nyt että mitä uutta me voitaisiin keksiä, että saataisiin uudelleen vireille uutta puhtia tähän kansainvälisyystyöhön. Joo. Tuleeko heti mieleen jotain ideaa, mihin tarttua? Kyllä. Esimerkiksi sellainen asia kuin Hyvinkää ja Kätskemet, Hyvinkään ystävyyskaupunki Unkarissa on Kätskemet nimeltään, se on kulttuurikaupunki, siellä on vierailla useita hyvinkääläisiä ryhmiä.
ja ystävyyskuntasopimus solmittiin kesäkuussa 1986, 30 vuotta sitten. Ja hyvin, Unkarissa Esztergomissa oli ystävyyskuntakokous syyskuun 80. päivä, mutta Hyvinkään edustajat eivät olleet läsnä, ja vaikka ystävyyskaupungista on sopimus tullut 30 vuotta. Tulee mieleen, että haluaako Hyvinkään unohtaa tämän asian? No tästä ainakin, tähän täytyy tarttua ja miettiä, että oikeasti sit pidetään huolta näistä ystävyyskaupunkisuhteista. Kiitos Tauno paljon näistä näkemyksistä. Joo, kiitos. No niin, me saimme paikalle kaksi hyvinkääläistä nuorta. Kerrotteko teidän nimenne ensimmäiseksi? Kati, Paula. Kati ja Paula, missä te opiskelette? Laureassa. No, mikä teistä Hyvinkäässä on parasta? Miksi te viihdytte Hyvinkäällä? No täällä on tosiaan hyvät kulkuyhteydet ja mun mielestä on silleen, niin kun, täältä löytyy kaikki hyvät palvelut. Et ainakin itse on silleen viihtynyt niiden ansiosta. Hieno juttu. Mitä sitten, kun te saatte opiskelut päätökseen, niin oletteko ajatelleet suuntautua jonnekin muualle vai jäättekö kenties hyvinkääläisiksi? No luultavasti kyllä johonkin seuraavaan kouluun vielä, että voi olla, että en jää kyllä tänne. Miten sitten myöhemmin, kun voi olla ajankohtaista perheen perustaminen ja tämmöiset, vaikka omakotitalon hankkiminen, niin voisiko Hyvinkään olla semmoinen paikka, missä viihtyisi sitten vähän myöhemmin? Onhan tämä ihan kyllä varteenotettava vaihtoehto sitten joskus varmaan. Kuulostiko muuten tutulta nuo asiat, mitä tuossa aiemmin käytiin läpi, että mitä ihmiset odottaa tulevaisuuden niin kuin Hyvinkäältä? Oliko siellä mitään niin kuin tuttuja asioita? Onko teille luonnonläheisyys ja nämä asiat, mitä siinä listalla oli, niin onko ne tärkeitä? Vai onko jotain ihan muuta? Oli siinä kyllä joo. Semmoisia asioita, mitkä on tärkeitä. Joo. Entäs tämä tapahtumaan tarjonta ja tämän tyyppinen? Oletteko kaivannut tänne lisää tapahtumia? Onko ne niitä asioita? Musta tuntuu, että täällä olisi niin kuin mahdollisuuksia paljon enemmän järjestää erilaisia tapahtumia, että kyllä itsekin kaipailisi niitä. Just näin. Minkälaisia tapahtumia te kaipaisitte? Semmoisia niin kuin koko niin kuin kaiken ikäisille semmoisia yhteisiä tapahtumia, ehkä jotain niin kuin musiikillisia ja tämmöisiä, mitä nyt voi olla vaikka täällä niin kuin villan suunnilla. Niin. Lupaatteko tytöt viedä hyvässä hengessä Hyvinkään viestiä eteenpäin? Totta kai. Kiitokset. No niin, nyt sain tänne haastateltavaksi Jari-Heikki Laitisen, kaupungin yritysasiamiehen. Mitäs tuossa sun pisteessä, minkälaisia asioita nousi esille? Tärkein asiana tuli tietysti tämä meidän tonttipolitiikka aina, että millä tavalla me tehdään yhteistyötä. Siellä just tämä, että saataisiin näitä isoja yrityksiä tänne jollain tavalla ja miten me ennakoitaisiin näissä tonttien hankinnoissa kaupungilla ja tätä nyt koitetaan koko ajan edistää myös. Se oli yksi asia ja sitten tietysti tämä Sveitsin alueen yleensä ja luontomatkailun siihen kehittäminen, se on tullut esiin tuolla myös, että se on tosi positiivista, koska sitähän me nyt tehdään tällä hetkellä myös. Mites Jari-Heikki, minkälaista yhteistyötä kaupunki tekee tällä hetkellä yrittäjien kanssa? No, meillähän on näitä yritysvierailuja, mitä me ollaan nyt joka päivä tietysti tehdään yritysvierailuja, se on ihan selvä asia, mutta sitten me tehdään tämmöisiä yhteisiä Hyvinkään yrittäjien ja sitten valtuutettujen ja kaupungin virkamiesten kanssa. Ja ne on ollut tosi suosittuja, että niistä me ollaan saatu puolin ja toisin tosi hyvää tietoa, että, ja tätä tullaan jatkaa myös. Että se on esimerkiksi yksi ja sitten me tietysti yritetään näitä markkinointi-ihmisiä yhteistyössä saada meidän kanssa markkinoimaan, eli yritysten markkinointi-ihmiset markkinoisivat tätä Hyvinkäätä myös hyvänä paikkana toimia. Hienoa. Mitäs mieltä olet Hyvinkään elinkeinon rakenteesta? Onko meillä munat samassa korissa vai onko meillä monipuolisesti erilaista yritystoimintaa? No, tämähän on meidän yksi erinomaisuus, eli että meillä todellakin löytyy monelta alalta näitä yrityksiä, että ei me olla vain yhden. Vaikka meillä pari isoa onkin täällä, mutta meillä on kuitenkin laaja tarjonta. Eli näille opiskelijoille myös sit jatkossa niin löytyy varmaan hyviä työpaikkoja. Hienoa. Kiitos Jari-Heikki. Kiitos.
Riitta Simonen, sä olet meidän kaupungin kansliapäällikkö. Mitäs tuolla johtaminen ja päätöksentekopisteessä keskusteltiin? Kiitoksia. Tosiaan olen kaupungin kansliapäällikkö ja mukava nähdä, että olette täällä näin runsaslukuisena tänään mukana ja kuuntelemassa näitä tärkeitä asioita, mistä tänään keskustelemme. Olen tosiaan tuolla päätöksentekoja pisteellä, jossa keskustellaan siitä, että miten tämä kuntalaisten vaikuttaminen näihin päätöksiin ja valmisteluun taattaisiin. Ja sehän on meille äärimmäisen tärkeä asia, koska minä itse osallistun siihen kaupunginhallituksen ja valtuuston kokousasioiden valmisteluun ja toki mielenkiinnolla seuraan, että mitä kuntalaiset odottavat tältä osin. Ja sillä tavalla yksi tärkeä asia siellä nousi esiin ja tämä luottamushenkilöiden näkyminen, jalkautuminen tuonne kuntalaisten keskuuteen heti tässä vaalien välilläkin, eli kauppakeskuksessa, torilla, joka paikassa, missä kuntalaisia liikkuu, niin toivotaan myös, että päättäjät olisivat, samoin kuin toki virkamiehetkin, eli virkamiesten yhteystietojen löytyminen kunnan nettisivuilta ja meidän tavoitettavuus, niin on äärimmäisen tärkeitä asioita, mikä tuolla keskustelussa on ollut. Ja varmasti yksi tärkeimpiä asioita tällä hetkellä on tämä tulevat kuntavaalit, ja nythän on se oikea aika siihen vaikuttaa, eli puolueet etsivät juuri kuntavaaliehdokkaita, ja nyt jos haluaa osallistua oikein tuohon päätöksentekoonkin, niin nyt on varmasti se hetki, jolloin siihen voi vaikuttaa. Riitta, kerrotko vielä, milloin meillä on kuntavaalit, ja milloin sitten uudet päättäjät astuvat sitten työhönsä? Uusi valtuustokausi alkaa 1.6.2017 ja se ratkaiseva päivä on tuolla huhtikuussa 9.4. ja ennakkoäänestys on siinä edellisellä viikon vaihteessa. Eli tosiaan kevät-talvella odottelemme sitten uusia päättäjiä. Onko vielä tietoa, mitkä ovat ennakkoäänestyspaikat? Ne päätetään kaupunginhallituksessa varmaankin tuossa ennen joulua, eli posti todennäköisesti tulee olemaan, mutta mitään ei ole vielä päätetty, että ne tulevat kaupunginhallituksen päätettäväksi. Hieno juttu. Kiitos, Riitta. Miika Rantatorikka, olet kaupunginvaltuuston jäsen ja tulit juuri tuolta Minä, Me ja Hyvinkää pisteeltä. Mitä siellä nousi esille? No kyllä se tapahtumia peräänkuulutetaan, että olisi jotain, joku iso tapahtuma. Että Hyvinkäällä tapahtuu paljon, paljon pieniä tapahtumia. Että olisi joku tämmöinen oma iso tapahtuma, josta oltaisiin sitten tunnettu. Mutta yhtä lailla siellä tuli myös sitten esiin se, että sitten kun jotain tapahtuu Hyvinkäällä, niin hyvinkääläiset olisivat itse aktiivisia ja lähtisivät tapahtumiin mukaan. Usein tulee se, että jotain järjestetään, mutta sitten ei kuitenkaan vedä ihmisiä. Että semmoista palloa myös kaupunkilaisten suuntaan heitettiin. Muutama mielenkiintoinen juttu tuli. Totta kai tämmöinen apsi, missä voisi ilmoittaa näistä tapahtumista. Tai joku muu palsta nyt on Happenings Facebookin kautta, joka ilmoittaa, mutta joku tämmöinen koordinoitu myöskin. Ja sitten yksi hyvä ehdotus sellainen, että tulisi tapahtumille ja näille asioille, niin tulisi kasvoja esiin. Eli ilmiöiden ja asioiden taakse tulisi kasvoja, joihin olisi sitten ehkä helpompi samaistua ja sitä kautta sitten syntyy semmoista ylpeyttä ja Hyvinkäälle tunnettuutta. Kautta vuosi on puhuttu siitä, että Hyvinkäälle tarvitaan tämmöinen näkyvä tapahtuma, mistä Hyvinkää olisi tunnettu. Niin tuliko tuolla nyt esille, että minkä alan tapahtuma, musiikkia, laulua, urheilua, minkälaisia ideoita? No varmaan laidasta laitaan on niin kuin se skaala, mitä tulee, että Hyvinkäällä kuitenkin tapahtuu urheilussa paljon, kulttuurissa, että varmaan se on jotenkin semmoinen omaperäinen tapahtuma, ja en tiedä, tarviiko sitä välttämättä keksiä ihan uuttakaan, että olemassa olevista tapahtumista vaan kasvattaa riittävän suuria. Kyllä, ja tosiaan kaikille tapahtumajärjestäjille tiedoksi, että Hyvinkäällähän on jo tapahtumakalenteri. Se on tuolla etusivulla hyvinkaa.fi ja sinne voi jättää sitten tietoa omasta tapahtumasta. Joo, ja kyllä sitä peräänkuulutettiin, että välillä näistä tapahtumista ei riittävän hyvin tiedetä, että kaikille ei paikallislehtiä tule ja ehkä sitten ei sieltä kaupungin kotisivulta löydy, että ei koordinoidusta ei kaikkia löydy. Tiedätkö sä, Miika, mistä kaikesta voi seurata kaupungin tapahtumia, mistä medioista? No kyllä varmaan Twitteri, Facebook on semmoiset, mistä ainakin pystyy seuraamaan ja tietysti kaupungin omia kotisivujen kautta. Juuri näin. Kiitos, Miika. No niin. Nyt alkaa kello näyttää jo niin paljon, että meidän olisi aika hiljalleen siirtyä tuonne katsomon puolelle takaisin.
Eli pyytäisin ystävällisesti teet siirtymään takaisin tuonne istumapaikkojen suuntaan. Joo, mennään tosiaan tuonne eteen kertomaan näistä ryhmätöiden tuloksista. Täältä houkutteleva Hyvinkää pisteeltä myös. Sari-Leena, millähän me saadaan houkuteltua ihmiset tänne takaisin? Täällä on tarjolla Hyvinkää karkkeja. Joo. Tulkaa hakemaan. No niin, nyt voitaisiin aloittaa ryhmätöiden purku, niin pysytään aikataulussa ja jää kaupunginjohtajallekin aikaa kertoa loppusanat vielä tässä meille tilaisuuden lopuksi. Eli aloitetaan sieltä houkutteleva Hyvinkää tuota esittelypisteen purku. Sieltä tulee meidän kehittämisryhmän jäsen Pekka Laine tuosta meidän poliittisesta ohjausryhmästä kertomaan tämän työpajan tuloksia. Kiitoksia. Kovin yksityiskohtaisia tietoja en pysty kertomaan. Meille tuli, se on tuossa teidän takana, se pöytä, pyöreä pöytä, se on täynnä niitä lappuja, noin 7-80 laskettiin siinä äkkiä. Siellä on hyvin monia asioita, joista nyt jotakin koitettiin koota otsikkojen alle. Siellä on palveluista paljon ajatuksia, lapsia koskevia asioita, sitten liikuntaa, joista nousi nyt ehkä eniten toi hiihtopuoli, ja siellä on kannanottoja siinä, että Sveitsissä pitää edelleenkin saada hiihtää. Sitten toivottiin erilaisia tapahtumia keskustaan, markkinointia, siitä on paljon ideoita, brändäystä. Sitten aika monta lappua on matkailuasiaa ja majoitusasiaa. Se on hyvin ajankohtainen asia sen takia, että meillähän ei ole majoitustiloja. Siellä viitattiin Rantasipiin ja hotelliin ja niin edespäin. Sitten on asuminen yksi. Siellä on vuokra-asuntoa, omakotiasumista ja keskustassa ja muualla. Paljon ideoita. Sitten on yritysasiaa ja ehkä tuommoinen, mikä nyt poimii sieltä yksittäisenä, niin on tämmöinen idea kuin tämmöinen Pokemon-keskus. Mutta ne on tuolla nähtävillä tämän tarkemmin tuossa ajassa, en pysty kyllä kertomaan, mutta kiitoksia palautteesta, se yllätti. Ja seuraavaksi minä, me ja Hyvinkää. Mistä syntyy hyvää Hyvinkää henki? Miika Rantatorikka. Itse asiassa Leena Säkäjärvi. Tästä Miika äsken kertoi teille ton työpajan tuloksia, niin nyt tulee perhepalvelupäällikkö Leena Säkäjärvi kertoo tästä. Ole hyvä, Leena. Joo, kiitos. Meidän siinä pisteellä kuultiin hyvinkin paljon hyviä asioita, sellaisia, mitkä tekisivät meidän Hyvinkäästä semmoisen positiivisen ja kivan paikan. Ja paljon puhuttiin muun muassa tämmöisistä yhteisistä tapahtumisista ja kokoontumispaikoista. Villaa kehuttiin, että Villa on tehnyt myöskin semmoisia luonnostaan semmoisia tapaamispaikkoja, kokoontumispaikkoja. Toivottiin sitä, että kun pidetään erilaisia tapahtumia, niin ne tapahtumat saisi myös kasvot. Eli ihmiset on kiinnostuneita ihmisistä, eli omilla nimillä ja kasvoilla oltaisiin mukana ja osallistuttaisiin myös itse kaikki näihin tapahtumiin. Sitten mietittiin sitä myöskin, että jos meillä olisi omia julkisuuden henkilöitä, ja onhan meillä, niin nämä julkisuuden henkilöt voi olla apuna myöskin nostattamassa tätä meidän hyvinkään hyvää henkeä. Eli kuntalaiset on myös ylpeitä omista kuntalaisten saavutuksista. Ja näitä toivottiin esille. Myöskin sitten ylipäätään uutisoiminen kaikesta, mitä Hyvinkään on hyvin tehty, missä ollaan oltu mukana, missä on menestytty, niin kaikesta tästä kertominen viestimissä. Ja sitten tämmöinen, että meidän henki syntyy yhteisistä kokemuksista ja yhteisestä tahdosta ja erilaisista yhteisistä tempauksista ja tapahtumista. Paljon näitä tuli muitakin. Sitten Aki Korpela, olitko johtaminen ja päätöksenteko kohdassa? Yhteispelillä yritysten kanssa.
miten voimme syventää yhteistyötä yritysten kanssa? Aki Korpela, ole hyvä. Joo, sain nopeasti yhteenvetotehtävän tuossa meidän pienellä pisteellä. Meillä ei ihan hirveätä tungosta tuossa käynyt pisteellä. Ehkä tämä aihe on pelottava, mutta meillä kävi kivasti erilaisia ihmisiä keskustelemassa meidän kanssa. Meillä oli ihan selkeästi opiskelijanäkökulmaa asiaa. Meillä oli ihan oikeita yrittäjiä, yrittäjäksi aikovia. Meillä oli meitä päättäjiä, eli valtuuston jäseniä kävi jonkin verran keskustelemassa. Ja sitten ihan tavallisia kuntalaisia. Tämä meidän otsikko oli yhteispelillä yritysten kanssa, ja siinä oli alakysymyksenä, että mitä voimme tehdä yhteistyötä yritysten kanssa. Ja tässä oli varmaan ajatuksena, että voisi olla kahden suuntaista tämä yhteistyö. Voisi ajatella niin, että mitä hyvinkään voi tehdä yritysten eteen, mutta sitten taas toisaalta myös, että mitä yritykset voi tavallaan, niin kuin, minkälaisista tehtävistä huolehtia. Varmaan jossain vaiheessa joudutaan ottaa kantaa siihenkin, että millä eri aloilla yritykset voisi toimia tässä kunnan tehtäväkentässä ja millä tavoin. Mutta joka tapauksessa niin suurin osa näistä lappujen jättäjistä ymmärsi asian niin päin, että mitä kaupunki voi tehdä yritysten hyväksi. Ja täällä niin kuin ehdottomasti ykkösenä nousi tämä, mistä aina puhutaan, tämä tonttitarjonta. Siellä monet ihmetteli sitä, että Hyvinkäälle viime aikoina on ollut näitä tämmöisiä tapauksia, missä yritykset onkin sijoittunut muualle kuin Hyvinkäälle, ja epäili, että meillä ei ehkä tonttitarjonta olisi ajan tasalla, mitä me yritettiin sitten torjua alaspäin, koska Hyvinkäällä on tontteja. Se ei välttämättä ole kiinni siitä, se, että yritys ei sijoitu Hyvinkäälle. Tässä puhuttiin asenteista, palveluasenteista. Tämä sopii hirvittävän hyvin tähän meidän pelikirjatyöhön, varsinkin jos meidän yksi teemoista on se 100 lasissa asiakkaan parhaaksi, niin tämä on juuri sitä, mitä Hyvinkään pelikirjassa toivotaan, että pelataan yhdessä reilua peliä. Ja valitettavasti tuolta tuli ihan konkreettisia esimerkkejä, missä tämä asenne on ollut huono, missä on niin kuin saanut huonoa kohtelua, että varmasti näihin asioihin joudutaan ihan oikeasti palaamaan tässä. Ja sitten me käytiin keskustelua yrittäjyydestä, että yrittäjyyttä on niin monenlaista. Siinä nämä oli itse asiassa keskustelua, noissa lapuissa se ei niinkään noussut, mutta että Hyvinkään nojautuu yrityselämässä tosi paljon tähän teknologiateollisuuteen, mutta sitten on nämä tämmöiset yritysalat kuin matkailuyrittäjät ja kulttuuriyrittäjät, mitkä ei ehkä samalla lailla näy Hyvinkäällä, mutta mikä on kanssa semmoinen niin kuin voimavara, mikä meillä ehkä vielä saattaisi olla edessä, kun siihen puoleen oikeasti osattaisi satsata. Mutta kaikki laput menee jatkotyöstön ja taatusti hyödynnetään kaikki ajatukset, mitä kirjattiin ylös. Hyvä, kiitos Aki. Ja sitten vielä on johtaminen ja päätöksenteko. Kansliapäällikkö Riitta Simonen, olepa hyvä. Kiitoksia. Tosiaan minulla oli, tai meidän pisteellä oli aiheena, miten varmistetaan, että tämä kuntalaisten ääni kuuluu tässä päätöksenteossa ja ennen kaikkea valmistelussa. Ja siellä ilahduttavan paljon tuli lappuja, koitin keräillä sieltä muutaman highlightin, eli jotta se päätöksen voidaan varmistaa, että päätöksenteko voidaan vaikuttaa, niin silloinhan päätöksenteon pitää olla avointa, se nousi siellä esiin. Toinen tärkeä asia, mikä nousi esiin, oli, että päätöksentekijöiden tulisi jalkautua tuonne kuntalaisten keskuuteen, ja se taas edellyttää sitten, että yhteystiedot sekä virkamiesten että luottamushenkilöiden yhteystiedot on kunnossa, että kuntalaiset ja muut asiakkaat tietää, mihinkä päin otetaan yhteyttä. Sitten toivottiin, että pitää mennä sinne kuntalaisten kysymään niiltä kuntalaisilta sekä virkamiesten että luottamushenkilöiden, mitä halutaan, että kaikki ei osaa tulla itse kertomaan sitä, että mitä päätöksenteolta odotettaisiin, aktiivisuutta tältä päätöksentekijöiltä ja virkamiehiltä ja kyseltäisiin sitä mielipidettä. Sitten toivottiin tätä avoimuutta ja somemaailman ja tämän nykymaailman hyödyntämistä näissä lautakuntien ja valtuuston kokouksissa, eli että meillä olisi avoin päätöksenteko ja valtuuston kokoukset olisi netissä ja ne hallituksen ja lautakunnan kokouksetkin, mistä on mahdollisuus. Sinänsähän on mahdollisuus päättää, että pidetään julkisia kokouksia, niin olisi sitten kuntalaistenkin nähtävissä. Ja tärkein, mikä siellä sitten tärkeä asia, mikä nousi esiin, niin pyydettiin sitten ja toivottiin, että tulisi infoa, että miten ylipäätänsä voidaan vaikuttaa, eli miten voi osallistua ja kuulua päättäjiin. Ja niissähän on sitten nyt nämä uudet kuntavaalit tulossa huhtikuussa, ja se on varmasti nyt oikea hetki infota siitä, että jos haluaa vaikuttaa, niin nyt on se hetki. Kiitos Riitta. Onpa tullut tosi hienoja ideoita ja ajatuksia tämän illan aikana. Kiitos niistä kaikille. Kaupunginjohtaja Jyrki Mattila, miltä tämä ilta ja nämä ideat vaikuttavat sinun mielestäsi?
Joo, kiitoksia. Kun me mietimme sitä, tätä toteutustapaa, niin pohdittiin, että niinköhän tänne tulee ketään ihmisiä paikalle, niinköhän tämä tekniikka pelaa ja miten tuleeko uusia ideoita. Ja se, mikä tässä on nyt ollut havaittavissa, niin kaikki nämä epäilykset on osoittautunut turhaksi. Eli väkeä on, aktiivista väkeä on saatu paikalle, mielipiteitä on tullut. Ja ilmeisesti tekniikkakin on pelannut ihan sujuvasti, eli kiitos tekniikan väelle. Mä luulisin, että aika monessa tuli ryhmässä tuolla tuli esille tämä ihmisten kohtaaminen ihan suoraan face to face, vaikka meillä näitä Facebookkeja on, niin face to face on kuitenkin aika kova sana. Ja sitä varmasti meidän pitää miettiä, että miten sitä asiaa sitten jatkossa saamme paremmin esille, että meillähän on varmaan puolueet pitää tuolla torilla ja niin poispäin omia kojujaan, mutta olisiko jotain ideaa siinä, että meillä olisi tämmöisiä kuntalaisiltoja, jossa on sitten poliittisia edustajia, virkamiehiä paikalla ja ehkä jonkun teeman ympärillä kokoonnutaan. Luulisin, että tämä iltapäivä antaa meille tässäkin suhteessa ajattelemisen aihetta. Ei muuta kuin kiitoksia kaikille mielipiteensä antajille, osallistujille ja myöskin omille joukoille järjestämisestä. Ja nyt varmaan kaikki jäävät seuraavaan mielenkiintoista valtuuston kokousta, joka alkaa tuossa 3 vartin päästä. Siellä taitaa olla mehua vielä jonkun verran jäljellä. Ja keskustelu on tietysti vapaa ennen valtuuston kokoustakin, että viestejä voi vielä jättää. Kiitoksia. Kiitos Jyrki, ja nyt en kyllä malta olla käyttämättä tilaisuutta hyväkseni, koska kuinka moni teistä tietää, että meillä on ensi vuonna suuri juhlavuosi. Hienoa, lähes kaikki ja varmasti kaikki osallistuu innokkana. Eli täällä Hyvinkäällä me sanotaan, että kaikki suomalaiset juhlivat 100-vuotista Hyvinkäätä. Eli Hyvinkää täyttää 100 vuotta niin kuin meidän itsenäinen Suomikin ensi vuonna. Ja meillä on hyvät työryhmät ollut pohtimassa ja ollaan kyseltykin jo kuntalaisilta, miten te haluatte viettää sitä juhlavuotta. Ja juhlavuosi käynnistyy jo uuden vuoden aattona hienolla konsertilla ja meillä on keväällä oma juhlaviikko ja syksyllä toinen. Ja tämä toinen syksyn juhlaviikko huipentuu lauantaina 26.8. valtavaan kansanjuhlaan. Tervetuloa osallistumaan kaikkiin näihin meidän juhlavuodenkin tapahtumiin sitten ensi vuonna. Mutta Tiia, onko sulla vielä jotain lopuksi? Joo, kiitos. Sellainen huomio vielä, että viestiseinä nyt tämän tilaisuuden jälkeen alkaa sulkeutumaan, mutta kaikki, jos ymmärsin oikein, katson sinne tekniikan suuntaan, niin viestejä otetaan vastaan vielä puolille öin, eli tämän vuorokauden aikana voi lähettää vielä viestejä tätä pelikirjatyötä koskien, ne tallentuu kyllä sinne meille talteen. Ja sitten sen jälkeen toki voi lähettää tosiaan sähköpostit esimerkiksi osoitteeseen pelikirja@hyvinkaa.fi. Tällaisin terveisin tässä kohtaa. Ei muuta mun puolesta ainakaan. Kiitoksia lämpimästi teille kaikille. Kiitos kaikille.